Madeira on saari, joka sijaitsee Atlantilla noin 450 kilometrin etäisyydellä Kanarian saarilta pohjoiseen ja 700 kilometrin päässä Marokon rannikolta länteen. Madeiran väkiluku on reilut 250 000. Funchal on Portugalille kuuluvan Madeiran autonomisen alueen pääkaupunki. Funchal on saanut nimensä fenkolikasvista, jota kasvoi seudulla runsaasti sen asuttamisen aikoihin. João Gonçalves Zarco perusti Funchalin vuonna 1421. Laakean lahden muodostama syvä luonnonsatama tarjosi oivat edellytykset kylän kehittymiselle ja se sai kaupungin oikeudet vuonna 1508. 1500-luvulla Funchalista tuli tärkeä pysähdyspaikka Euroopan ja Länsi-Intian välisillä merireiteillä. Laivoihin lastattiin satamassa sokeria ja madeiraviiniä. Myöhemminkin matkustajalaivat pysähtyivät tankkaamaan hiiliä ja elintarvikkeita pitkillä Atlantin ylitysreiteillään. Se, eli Funchalin tuomiokirkko, valmistui vuonna 1514. Sen suunnittelijana pidetään Pero Annes nimistä arkkitehtiä ja se sijaitsee aivan kaupungin sydämessä. Kolmilaivaisen kirkon koristeellinen katto on tehty Madeiran katajasta. Katariinan puisto sijaitsee kahden vilkkaan kadun, Avenida do Infanten ja Avenida sa Carneiron välissä. Sitä kutsutaan myös rakastavaisten puistoksi. Siellä on kukkaistutuksia, nurmikenttiä, erilaisia puulajeja sekä Santa Katariinan kappeli, joka on rakennettu mahdollisesti jo 1425, ollen siten saaren vanhin kirkko. Thank you.
Camara de Lobos on saaren toiseksi suurin kaupunki. Se sijaitsee noin 7 kilometriä Funchalista länteen. Kaupungissa on noin 35 000 asukasta. Kaupungin nykyinen keskusta sijaitsee paikassa, jossa portugalilaisen tutkimusmatkailija João Gonçalves Zarcon uskotaan nousseen maihin vuonna 1419. Tätä pidetään Madeiran löytämisen ajankohtana. Noustessaan maihin, Zarcon miehet löysivät amfiteatterin muotoisen lahdelman, joka tarjosi laivoille suojaa Atlantin myrskyiltä. Paikalla oli myös suuri munkkihyljeyhdyskunta, jonka mukaan kaupunki on myös saanut nimensä. Kaupungin asutus ulottuu vuoren rinteille lähes 800 metrin korkeudelle. Alueella viljellään etenkin viiniä. Camara de Lobosin länsiosassa sijaitseva yksi Euroopan korkeimmista kalliojyrkänteistä, Cabo da Quirao, on suosittu matkailunähtävyys. Näköalatasanteen läpinäkyvän lattian läpi näkee 580 metriä alempana rantaan iskeytyvät aallot. Lähellä Cabo da Quiraota on jyrkänteen yläreunalta alas kapealle rantakaistaleelle johtava köysirata, joka on ainoa kiinteä yhteys rannalla sijaitseville viljelypalstoille. Porto Moniz on entinen valaanpyytäjien kylä Madeiran luoteiskulmassa. Valaanpyynti lopetettiin Madeiralla jo vuosikymmeniä sitten, minkä jälkeen Porto Moniz on tullut kuuluisaksi laavakallioiden suojaamasta meriuima-altaastaan. Maailman kaunein uima-allas, madeiralaiset sanovat. Madeira on kuuluisa vaellusreiteistään, joista monet kulkevat pitkin levadojen eli kastelukanavien vartta. Levadat louhittiin aikoinaan suurella vaivalla Madeiran jyrkkäreunaisten vuorten seinämiin, jotta saaren viljelyksille saatiin vettä ympäri vuoden. Samalla levadat toimivat saarelaisten polkuina muuten vaikeakulkuisessa maastossa. Nimi levada tulee portugalin sanasta levar, kuljettaa. Veradat ovat puolestaan polkuja, jotka ovat kulkeneet levadalta toiselle ja kylien välillä. Levadojen ja veradojen verkosto toimi vielä 1900-luvun puoliväliin asti saaren tärkeimpinä kulkureitteinä. Sittemmin Madeiralle on rakennettu hyvät tiet ja levadoista on tullut suosittuja patikointireittejä. Levadat ovat edelleen myös alkuperäisessä käytössään kastelukanavina. Yeah.
Ponta de São Lourenço on Madeiran saaren itäisimmässä osassa sijaitseva noin 6 kilometriä pitkä niemi. Alue on rauhoitettu ja suosittu retkeilykohde. Curraldas Freiras eli Nunnien laakso on pieni yhteisö saaren keskellä. Eira do Cerradon näköalapaikalta avautuu huikea näköala pysty suoraan alas. Vuoren seinämää pitkin laskeutuu kapea, mutkitteleva polku alas laaksoon. Vuonna 1566 Santa Claran luostarin nunnat pakenivat Funchaliin hyökänneitä merirosvoja ja löysivät tämän syrjäisen ja vaikeapääsyisen kolkan, mistä laakso sai nimensä, Nunnien laakso. Paikalliset elävät pääasiassa omavaraisesti. Alue on tunnettu kastanioista, joista tehdään erilaisia herkkuja, sopasta kakkuihin ja vanukkaasta liköriin.